Sava on tehokas äänenvaimennin, joka toimii myös ilmanvirran säätölaitteena. Se sopii sekä tulo- että poistoilmakanavistoon. Savan valmistusmateriaali täyttää vaatimimmatkin puhtausvaatimukset ja se on luokiteltu M1-luokkaan. Savalla voidaan ratkaista käytännössä kaikki asuinhuoneistossa olevat ilmanvaihtolaitteiston aiheuttavat meluhaitat. Savan äänenvaimennus on yli 10 desibeliä 1000 Hz taajuudella ja se vastaa käytännössä 300 mm pitkää perusvaimenninta. Savan asentaminen on helppoa. Tuote asennetaan kanavistoon, puhdistusluukun tai venttiilin kautta. Sava on myös helppo irroittaa puhdistusta tai uudelleensäätöä varten. Ilmavirran suuruutta säädetään säätösiiven asentoa muuttamalla. Savan koot halkaisijaltaan 100-125 soveltuvat hyvin asuintalojen ilmanvaihdon säätöön ja äänenvaimennukseen. Lisätietoja tuotteesta www.jeven.fi/kotitaloudet.